Herätä kiinnostus kieleen ja kulttuuriin. Uusi yläkoulun A1 englannin oppimateriaalisarja On the Go aktivoi ja kehittää kielitaitoa monipuolisesti sekä tutustuttaa laajasti englantia puhuvaan maailmaan. Uuden opetussuunnitelman mukaisesti sarjan keskiössä on viestintä ja valinnaisuus. Kielitaito karttuu ympäröivää maailmaa hyödyntäen. Rakenteet, ääntäminen ja kirjoitustehtävät on integroitu perusteksteihin ja tehtävissä on mukana pelillisyyttä sekä runsaasti tiedonhakua. Tärkeä osa kokonaisuutta on oppilaan oma kielen tuottaminen erilaisina suullisina ja kirjallisina tuotoksina. Kaikki materiaalit ovat saatavilla myös täysin digitaalisena. Opettajan arkea helpottavat ylös- ja alaspäin eriyttämistä tukevat tehtävät ja lisämateriaalit. Digiopetusmateriaaleista löytyy muun muassa kaikki äänitetty materiaali, tehtävien ratkaisut ja videot. Tarjolla on myös erilaisia aktivoivia lisäharjoituksia ja toiminnallisia tehtäviä. Perustaitojen varmistamisen jälkeen kielitaitoa kehitetään oppilaiden omista lähtökohdista. Tarjolla on paljon erilaisia tekstityyppejä ja valinnaisia tekstejä. Oppilaita ohjataan tunnistamaan viestinnän kulttuurisia piirteitä sekä viestin välittymisen ja kohteliaisuuden merkitys. Valitse On the Go-sarja ja rakenna aktiivinen englannin kielitaito. Lue lisää sanomapro.fi.